Hyvää huomenta ihmiset. Ja sehän on nyt hyvin lähtenyt YouTubeen rullailemaan siinä, kun ollaan kommentit rykästin käytöstä pois. Ja enemmistöhän on tosiaan sitä mieltä kanssa, että enemmistö peukutti. Siinähän yli 400 peukkua tuli sille videolle ja 60 alapeukkua, mutta enemmistö on sitä mieltä, että tehtiin oikein pietos. Ja kyllähän minä sen olen aina tiennyt, että ei se enemmistölle ole mitään väliä, onko sillä kommenttia, vaan että se on tietty porukka, jotka niitä jaha. Ja siitähän lähti semmonen parikymmentä henkeä, lähti tilauksesta pois, mutta se on ihan normaalia. Aina kun tehdään joku muutos suuntata toiseen, niin sillä on semmoinen vaikutus, että sieltä lähtöön. Mutta vähän ajan päästä sinne taas tulee lisää uusia henkilöitä. Mutta niin kuin näette kuvasta, tässä mulla on herkkujen herkku. Suuströmmingsfileet. Minä ajattelin, että 40 tonnin spesiaalina voi jään tämä, jos se nyt 40 tonnia saa jossain vaiheessa tuossa täätte, niin voi jään sitten maistella. Minähän on yhden kerran tätä maistellut, mutta sillä oltiin kaljossa, kun otetaan nyt se levinpäin tällä kerralla. Tie vaikka saa syöty. Sitähän ei koskaan tiedä. Mutta 40 tonnin spesiaalia. Nyt kun elellään helmikuuta, niin sanotaan nyt, että tuonne toukokuun loppuun mennessä, jos on se 40 tonnia tullut täätte, niin eiköhän me sitten kopaista tätä ja katsotaan siinä ajan myötä, mutta semmonen nyt on valaamina kuitenkin, että mielenkiinnolla odotamme, että minkälaista herkkua meillä täällä on. Eipä tässä sen kummasempia, siinä on tosi jo niin, nyt on lunta saanut tuossa monta päivää, että vähän lumitöitä, mutta ei onnes. Tänä talvenahan minä nyt en lumihommissa ollut, viime talvenahan minä olin siinä kiinteistöhuollon koulutuksessa. Tai sen tutkinnon kävi, perustutkinnon, ja silloin joutui kollailemaan lunta niin sanotusti banaanipalakalla, mutta tänä talvena ei kolaa kyllä liikaa, että niin kuin minä olen sanonut aina tuolla työhaastatteluhommissa, että minähän en alle 10 euron tuntipalaikan, niin minun jalka ei liikahanpä suuntaan eikä toiseen. Että ei se rahaa kuitenkaan niin vaikeaa ole tehdä, että tässä muassa, että sillä tarvitsisi banaanipalaikalla tuolla töissä olla. Että kyllähän sitä voi kehitellä kaikenlaista muuta bisnestä. Pikku bisnestä aina, että ei se siitä ole kiinni. Mutta kyllä se aika rajoilla se 10 alkaa mennä, että sen alle ei kyllä kannata töitä tehdä. Jokkanenhan sopii tietenkin tehdä, jos haluaa, mutta minä en kyllä tiedä, että joku haluaa banaanipalakalla tehdä, niin sopii tehdä, mutta minä en tee. Ja tämä en kyllä tiedä, että ihan työkkärinkin, että minä olen se sanonut, että minä en banaanipalakalla lähde, että siihen voidaan ehtiä sitten niin tietyn värisiä. No ei sanota se enempää, mutta nythän sillä tosiaan, kun miettii, niin hän sillä pystyy edes myrsky nousemaan, kun työtä voi kommentoida. Kukaan ei voi nyt kommentoida. Joskus voi semmoinen special päivä pitää, että joku aina special päivä joskus tietyn aikaväliin, että laitetaan kommentit päälle, niin se on sillä sitten ihmiset sydäntä purukkaan, se on jotta mielessä. Niinhän se on parempi. Niin ei tarvitse sitten samalle videolle kaikkia sanoa. Ja siitähän tosiaan ei ollut kysymys, se kommentissa, että minuahan ei haitannut ne, että esimerkiksi se, että joku kysyi sanoa, että onko Pemari toiminut tai onko Mersun öljypohja vaihdettu tai ekaa tai tokaa. Näitä niistä kommentista ei ollut kysymys, mutta kysymys on vain niin yllästi sitä paskajaamisesta ja mussuttamisesta ja olettamuksesta ja tietämyksestä ja näin. Tietämyksestä. Mutta ei tässä mitään, katsotaanpa vielä tuosta ikkunasta, niin tulee näyttää niin. Katsokaa. Musta murjaa, niin sieltä se kahtella. Nyt se lähti. Mutta lopetellaan näihin kuvia tunnelmiin. Täältä tähän.